Jes, eli pääkellon välituntisoittojen ohjelmointi pääkellosta. Painetaan P-nappia, nyt näkyy piiri 01 ja pysäytetila. Mennään nuolella alaspäin, kunnes siinä lukee prog ja painetaan OK. Nyt tämä näyttää ensimmäinen tuntilukema, eli jos sanotaan, että kello pitäisi soida 8.05, niin laitetaan tästä 8. Siirrytään oikealle, seuraava minuuteille ja 5. Ja sitten releen vetoaika on tässä 4 sekuntia. Sitten painetaan OK. Nyt meille tulee seuraava. Painetaan nuoli ylöspäin, niin se näyttää edellisen. Voidaan tästä nyt laittaa vaikka 9.05. Releen veto pysyy aina tasaisena ja painetaan OK. Sitten jatketaan samalla tavalla kaikki lukemat läpi. Sitten kun on valmiina, niin tulee tämä sama näyttö. Painetaan OK kerran vielä, niin se hyppää ulos ja nauhoittaa sen. Nyt voidaan laittaa nuoli ylöspäin käynnistä ja painaa OK, niin välituntisoitot on ohjelmoitu.